Tervetuloa Puheenaihe podcastiin ja tänään on aiheena Israelin sotahistoria. Me ollaan saatu tänne vieraksi sotahistorian dosentti Lasse Laaksonen. Tervetuloa. Kiitos paljon kutsusta. Joo, nyt on käsitelty tosiaan tätä Israelin ja Palestinan välistä konfliktia. Muun muassa Olli Ruohomäen kanssa ja hänen kanssa käytiin pikkasen läpi näitä myös historiallisia tapahtumia, mutta ehkä enemmän poliittisella tasolla. Ja tänään ehkä idea vähän sitten mennä nimenomaan siihen sotahistorian puoleen. Ja no voitaisiin oikeastaan nyt aloittaa ihan sieltä historian, mennä vähän vielä pidemmälle, eli sitten sionismista. Ja miten oikeastaan historian tutkimuksessa tämä sionismi määritellään ja milloin se alkoi? No sionismi on 1800-luvun lopulla syntynyt liike. Ja se minusta, kun se sijoitetaan kontekstiin, niin 1800-lukuhan oli kansakuntien ja nationalismin vuosisata. Itse asiassa, jos ajatellaan esimerkiksi Italiaa, Saksaa, niin nehän yhdistyivät vasta tuolloin. Eli Italia yhdistyi 1861, Saksa 1871. Ja näissähän perustana oli kansakunta, lähinnä kieli, kulttuuri, historia, jotka nähtiin niin kuin yhtenäiseksi. Mutta jos ajatellaan sionistista liikettä, niin siinä tietysti pohja on vähän erilainen, koska se on tietyllä tavalla ilmentymä tätä aikakautta, mutta juutalaisethan olivat olleet diasporassa 2000 vuotta. Eli olivat hajallaan joka puolella. Ja tässä 1800-luvun lopulla juutalaisiin kohdistui semmoisia vainoja, jotka sai paljon palstatilaa. Eli Venäjällä esimerkiksi Aleksanteri toisen murha, sen seurauksena oli pogromit, tuli paljon niin kuin juutalaisvainoja. Ja sitten toinen, joka oli 1890-luvulla esillä, oli Raifuksin tapaus, eli ranskalainen kapteeni, joka väärin perustein erotettiin ja karkotettiin Pirusaarelle. Ja tämä Theodor Herz, joka oli sanomalehti mies itävaltalainen, niin hän kiinnitti huomiota tähän Dreyfusin tapaukseen ja tuli ajatus tästä oman valtion muodostamisesta, oman kansankodin muodostamisesta. Ja Herz oli nimenomaan tämä isähahmo pitkälti tässä, vaikkakin muitakin toimijoita oli mukana. Joo, tämä on yksi, mikä on mietityttänyt mua aika paljon myös nyt, kun tämä on taas vähän niin kuin puhjennut tämä akuutti sotatila tuolla Israelissa, tämä konflikti, saanut taas sotilaallisia muotoja. Siis tämä juutalaisten vainot ja antisemitismi ja tämmöinen, että kun itse on hirveän vaikea keksiä mitään, vaikka se olisi niin kuin moraalisesti täysin tuomitsisi, mutta silti voisi keksiä joitakin. Jos nyt vertaa vaikka Venäjä ja Ukraina sotaan, että vaikka tuomitsee moraalisesti täysin Venäjän teot, niin silti voi joitain niin kuin logiikoita löytää, miksi vaikka Venäjä toimii kuin toimii. Ja sitten taas mun on ollut hirveän vaikea keksiä. Mä en ole ainakaan vielä tullut oikeastaan missään vastaan mitään järkeviä selityksiä, että miksi esimerkiksi juutalaisia on otettu vaino, koska no ainakaan nykyään ihan katukuvassa niin kuin juutalaiset ei edes näy mitenkään negatiivisesti länsimaissa. No siinä vaikuttaa tietysti pitkälti se, että juutalaiset ovat siis ensimmäinen getto itse asiassa oli Venetsiassa, eli juutalaisilla on ollut omat tapansa, he ovat niin kuin eristetty omille alueilleen tai toimineet omilla alueillaan. Ne on helppo ryhmä kohdistaa ja tietysti siinä sitten, jos ajatellaan niin kuin kristinuskoa ja myös sitten uutta testamenttia ja sen kirjoituksia ja puhutaan juutalaisista ja nämä uskonnolliset asiat myös sitten sekoittuu siihen tämmöiseen tietynlaiseen helposti osoitettavuuteen. Ja nythän itse asiassa, kun puhutaan tästä kansankodista ja sen valtion muodostamisesta tänne Palestiinan alueelle, niin kyllähän tässä 1800-luvun lopulla itse asiassa Herz, niin mietittiin sitä, että voisiko se olla Argentiinassa tai Uruguayssa. Mutta tietysti nyt nämä uskonnolliset ja historialliset juuret sitten johti niin kuin Palestiinan suuntaan. Ja plus sitten se, että jos ajatellaan sitä aluetta noihin aikoihin, niin suurvallatkin näki sen vähän semmoisena, että siellä ei oikeastaan ole ketään. Että se on niin kuin tietyllä tavalla tyhjä alue, vaikka ei se tietenkään ollut, koska palestinalaiset oli asunut siellä niin kuin ammasista ajoista ja siellähän oli ottomaani valta. Itse asiassa oli vuosisatoja ja juutalaiset oli ollut tässä ottomaanien valtakunnassa niin semmoisia toisen luokan kansalaisia. Että yleensähän, niin kuin jos ajatellaan näitä muhammedtilaisvaltioita, niin saattoivat suvaita hyvinkin näitä erilaisia uskontoja, mutta
se sitten tavallaan maksettiin rahalla ja työllä, että sitten oli verotukset ja näytti kaikki hoitaa. Mutta oliko 1800-luvun lopussa enemmän sitä, että juutalaiset jotenkin erottu selkeästi muusta väestöstä, että he oli helpompi kohde, että oliko heidän elintapansa sitten erilaisia tai pyrkikö he just asuttautumaan vaikka keskenään? No sanotaan 1800-luvulla itse asiassa puhutaan juutalaisuudesta ja niin kuin elämästä Euroopassa, niin silloinhan he alkoivat saada enemmän oikeuksia. Oli tämmöinen tietynlainen emansipatorinen liike ja heidän olonsa olivat huomattavasti parempia kuin, voi sanoa niin kuin melkein kuin, jos mennään vuosistoja taaksepäin, ne oli aina ollut paljon huonommat. Että esimerkiksi Ruotsissahan vasta 1903 aikana jollain tavalla niin kuin suojattiin muita uskontoja 1700-luvun lopulla. Ja juutalaisten kohdalla sitten toisaalta nämä tämmöiset näkyvät paineet ja siihen liittyvä, niin se tietyllä tavalla loi sen uhan, että meillä ei ole niin kuin Euroopassa tilaa, että meillä täytyy joku oma yhtenäinen paikka niin kuin turvataksemme oma uskonto, kulttuuri ja tavat saada, jotta tämä niin kuin vuosisatoja kestänyt ongelma saadaan ratkaistua. Mutta voiko tämä nationalistinen kehitys 1800-luvulla, niin toisaalta voiko ajatella, että siinä oli just tämä, että myös juutalaisille ikään kuin oma valtioajatus, mutta sitten toisaaltahan valtio on semmoinen instituutio, joka toisaalta takaa tasa-arvoiset oikeudet ihmisille, että sitten taas aika ennen valtioita, kun oli enemmän kirkkoon perustuva vaikka yhteiskuntajärjestelmä Euroopassa. Niin, no siis sanotaan, että tasa-arvo on kyllä valtiossakin hyvin nuori käsite, että Suomen tasavaltahan itse asiassa yksi kamarinen parlamentti ja nämä yleiset yhtäläiset vaalit ja vaalikelpoisuus ja salainen äänestysperiaate, nehän on, voidaan niin kuin maailman mittakaavassa sanoa, että niin kuin ainutlaatuisia vuonna 1917, että siis esimerkiksi Saksahan oli keisarikunta, vaikkakin siellä tehtiin sosiaalisia reformeja 1800-luvun lopulla, oli paljon niin kuin monarkioita ja niin kuin tasa-arvoinen yhteiskunta oli kyllä niin kuin utopia vielä tuohon aikaan. Että kyllä se oli selkeästi, siis Suomessakin oli säätyyhteiskunta, säätyvaltiopäivät vielä 1900-luvun alussa. Että se, että millä tavalla juutalaiset sitten lähtevät tätä niin kuin kansankotia rakentamaan, niin siinä on esimerkiksi Briteillä oli niin kuin ajatus siitä, että heille täytyy niin kuin tämmöinen kokonaisuus muodostaa. Mutta tämä niin kuin lähti pitkälti liikkeelle silloin 1800-luvun lopulla sillä, että puhuttiin tämmöisistä alioista, jotka oli siis tämmöisiä muuttoliikkeitä sinne Palestina-alueelle. Niitä oli itse asiassa 3 1800-luvun lopulla, ensimmäinen jo 1880-luvulla ja sitten niin kuin ensimmäisen maailmansotaan asti ja sen jälkeen nämä aliat. Ja sitten tietysti tuli myöhemmin vielä niin kuin muuttoa enemmän, mutta se kansa niin kuin siirtyi sinne, mutta se tilanne oli hirveän epäselvä, varsinkin kun tuli ensimmäinen maailmansota. Ja tämä niin kuin kuuluisa kiinnekohtahan on tässä tämä brittiluodin Balfourin julistus 2. marraskuuta 1917, jossa annettiin niin kuin tämmöinen tietyllä tavalla, miten sitä nyt tulkitsee, lupaus ja lupaus tästä juutalaisvaltion perustamisesta, mutta toisaalta kun oltiin maailmansodan ajassa, niin kyllä niin kuin brititkin näki, että myös näille he tukivat näitä arabinationalisteja, että tässä piti olla tämmöinen nimenomaan rauhanomainen ratkaisu, että ketään ei ajeta pois ja jollain tavalla niin kuin tämä teoreettinen pohja sitten sotkeutui tähän niin kuin etniseen sekamelskaan, koska sota-aika on tietysti niin kuin hankala ja ottomaanien niin kuin imperiumihan hajosi tässä ja myös sitten niin kuin kansallistunne kohosi. Mutta taas sitten, jos ajatellaan niin kuin muhammedtilaista kulttuuripiiriä, niin tämä länsimäinen valtiohan on siellä aika niin kuin vieras käsite. Siellähän puhutaan ummasta tämmöisestä uskonnollisesta yhteisöstä. Että tässä on myös, niin kuin, miten nyt sanotaan, modernin ajan ja paikallisten tapojen niin aikamoinen ristiriita. Että se on lähtökohtaisesti ollut hyvin hankala tilanne. Jep. Miten tämä sionistinen ajattelu on sitten
nyt jos mennään sinne 48 ja sitten Israelin valtion perustamiseen, niin ja tavallaan tämä sotahistoriallinen konteksti, niin miten se on sitten myöhemmin näkynyt siinä, se sionismi? Onko se näkynyt sellaisena tausta-ajatteluna koko ajan Israelin valtion toiminnassa sitten siitä? On näkynyt, ja itse asiassa jos puhutaan niin kuin sotataidosta ja puolustamisesta, niin nimenomaan 1920-luvulla niin tuli tämmöiset, kun se tilanne kiristyi, eli tämä oli Kansanliitto päätti tämän alueen, tai siis Palestiina oli brittien mandaattialue, ja Transjordania, ja sitten siinä oli Ranskan mandaattialueet, oli esimerkiksi Syyria ja Libanon. Ja tässä vaiheessa, niin sitten kun näitä kahinoita alkoi tulla, niin sitten juutalaiset näki tarpeelliseksi muodostaa tämmöisiä sotilaallisia, puolisotilaallisia organisaatioita, ja tämä Hakana oli yksi semmoinen. Ja siellä sitten, kun toinen maailmansota alkoi, niin tuli tämmöinen kuin Palmach, joka oli tietyllä tavalla erityinen osasto tätä organisaatiokokonaisuutta. Ja nämä tämmöiset aseelliset ryhmät, jotka sitten puolustautu, niin muodosti tavallaan sitten sen kokonaisuuden, mistä muodostui Israelin armeija 1948. Eli jo tällan brittihallinnon aikana oli muodostunut tämmöisiä omia yksiköitä. Joo kyllä. Et siinä on erilaisia tosiaan puolisotilaallisia järjestöjä, mutta pitkälti niin kuin mennään kädestä suuhun, että Tel Avivissa esimerkiksi tästä Palmach, tämmöinen museo, missä sitten on virtuaaliesityksiä ja näytetään, että kuinka opiskelijat on siellä vuorilla ja niin poispäin. Ja oppivat sitten käyttämään sitä maastoa hyväkseen ja taistelemaan. Oliko siihen aikaan keskinäiskilpailu näillä organisaatioilla tai sitten niin, että nämä juutalaiset organisaatiot olisivat sitten kilpailu muslimien organisaatiot vastaan, siis maailmansotien välisenä aikana siellä maantieteellisen alueen? No siis kyllähän se tilanne oli niin kuin hyvin sekava, ja eihän ollut niin kuin tietoa, että mitä niin kuin tämän maailmansodan mullistusten jälkeen tapahtuu. Ja lopputuloshan oli sitten, että tämähän meni YK:lle käsiteltäväksi. Britit näki sen tilanteen vähän sillä tavalla, että nyt sanotaan, että se oli kuuma peruna, josta piti nyt vähän päästä eroon, ja YK ratkaiskoon tämän. Ja se oli tämän kahden valtion malli. Mutta sitten, koska palestiinalaiset eivät suostuneet tämmöiseen ratkaisuun, niin sitten nämä kahinat ja nahinat alkaa. Ja ne alkaa heti siis tämä Israelin valtion itsenäisyysjulistus, niin se niin kuin tavallaan on se lopullinen sytyke siihen, että nämä sodat alkaa. Ja se on se lähtökohta sille, että itse asiassa Israel, niin se näkee, että se jokainen sota, mitä se käy, niin on eksistentiaalista sotaa, koska arabivaltioita on ympärillä. Et nyt me aika paljon puhutaan vaan niin kuin Hamasista, Gazasta, Länsirannasta, Hizbollahista Libanonin puolella, mutta nämä arabivaltiot muodostaa semmoinen suuren puolikuun Pohjois-Afrikasta aina sinne Persianlahden alueelle. Eli kaikki nämä valtiot enemmän tai vähemmän niin katsovat hyvin niin kuin Israelia kieroon ja alun perinkin. Yksi semmoinen narratiivi, mitä kuulee, on tämä, että just juutalaisia tuli sinne palestinalaisalueelle ja sitten he perusti vaan niin kuin oma valtio, ja sitten palestinalaiset ikään kuin omassa maassaan jäivät alistetuksi, niin siitä kysymys, että kuinka paikkansa pitävät tämä on, että voiko jotain suuruusluokkaa osuuksia sanoa, että kuinka paljon 48 tilanteessa näistä juutalaisista niin oli jo asunut siellä alueella pidempään, ja kuinka suuri osa suunnilleen oli sitten, jotka tuli Euroopasta tai muualta? No kyllähän nämä alijat ja sitten tietysti toisen maailmansodan aikaan, sehän lisäsi sitä muuttoliikettä sinne niin kuin moninkertaisesti, koska oli kuitenkin taustalla oli Natsi-Saksa ja holokausti ja niin poispäin. Et nyt on huomioitava sitten myös se, että kun puhutaan Israelin valtiosta,
niin siellähän on muitakin kuin juutalaisia. Eli siellä on palestinalaisia, joilla on kansalaisoikeudet, siellä on kristittyjä ja niin poispäin. Että tämä kahden valtion malli, kun se lähtee heti siinä alussa menemään niin kuin kieroon, että se on niin kuin näille etnisille ryhmille mahdoton, niin siitä sitten se niin kuin jatkaa tässä pitkässä juoksussa koko ajan. Siitä ei ole päästy ratkaisuun, siitä alkuperäisestä ajatuksesta. Ja nyt tietysti mitä pidemmälle aika menee, sodat jatkuu, niin asiat sitkistyy. Mutta ei ole näin, että olisi tullut kertarysäyksellä kaikki, vaan että näiden alioiden aikana on tullut. Joo, juutalaisia kyllä, niin kuin hiljalleen. Mutta suurin aalto tulee toisen maailmansodan jälkeen kyllä. Ja siinä on sitten tosiaan niin kuin YK, tai kun ajatellaan, niin siinä intressi on saada se valtion muodostettua ja tosiaan kahden valtion periaatteella ja tietyllä tavalla niin kuin ratkaista tämä ongelma sillä. Mutta se on monesti aivan niin kuin YK on edeltäjän kansanliiton kohdalla, niin vedettiin näitä rajoja tonne, että se näyttää tuossa hyvältä ja tuossa on ikään kuin etninen raja, mutta eihän se koskaan näin mene. Ja tässä niin kuin todellakin niin astuttiin miinaan, mutta toisaalta ei sovi olla jälkiviisas, mitä muuta kautta voitu tehtyä. Se on kaksi ryhmää ja niiden pitää sitten pienellä alueella tulla juttuun keskenään, niin kyllä se kaksi valtiota niin kuin on looginen ratkaisu. Ja eikö se perusajatus Israelin valtion kohdalla kuitenkin, mikä liittyy just siihen sionismiin, että joo, siellä on näitä muitakin kuin juutalaisia, mutta se, että juutalaisilla on enemmistö kuitenkin siellä, eikö se ole kantava ajatus tähän päivään asti ollut? On, juutalaisilla on enemmistö, jos ajatellaan sitä parlamentaarista järjestelmää, joka siellä on, Knesset ja presidentti ja niin poispäin, niin kyllähän se on tietysti selkeästi, kun valtaenemmistö on juutalaisia, niin silloin myös niin kuin juutalaiset on siellä ylimmissä tehtävissä, että vähemmistö ei saa sillä tavalla ääntään kuuluviksi kuin haluisi. Mutta tässäkin täytyy huomioida se, että jos ajatellaan nyky-Israelia, niin kyllähän tosiaan niin kuin Israelin valtion sisällä on palestinalaisia ja on rauhanomaista rinnakkaiselua, että esimerkiksi kun itse olin sotahistoriakonferenssissa 2018 Jerusalemissa, niin meidän kongressikeskus oli alueella, jossa oli niin kuin minareetit siinä Laakson pohjalla, jo kuului nämä rukouskutsut ja muuta. Silti oltiin Jerusalemista vain 20 kilometrin päässä ja tämä väestö oli eli ihan sopusasti siinä ympäristössä. Ja eikö voisi sanoa, että tämä tekee siitä Israelista vähän poikkeuksellisia, jos nyt vertaa sitä muihin kansallisvaltioiden syntyyn, että alusta alkaen on ollut ikään kuin semmoinen alituinen uhka, että juutalaiset päätyisivät vähemmistöksi omassa maassaan. Että toisin sanoen, kun Euroopassa 1800-luvun lopulla tuli näitä kansallisvaltioita, niin muissa ei ollut vastaavanlaista semmoista välitöntä uhkaa, vaan se oli aika niin kuin, koska ei ollut niin samanlaisia muuttoliikkeitä, että vaikka joku Ranska, niin ranskalaiset asuivat siellä alueella, ei ollut samanlaista uhkaa, että vaikka yhtäkkiä muslimit olisi nyt siellä enemmistö. Niin, se on just näissä kansallisvaltioissa, se rajanveto on aina vaikeaa. Nyt tietysti molemmissa maailmansodissa, niin nämä rajat vedettiin uusiksi. Ja silloin, kun puhutaan valtapolitiikasta, niin silloin kyllä niin kuin tämä etnisyys on sitten semmoinen kaunis korulaisen valitettavasti monesti. Mutta tässähän on se ongelma tosiaan se, että sinne on muuttanut paljon uutta väestöä muutamassa vuosikymmenessä ja luodaan kokonaan uusi valtio, johon tulee ihmisiä ympäri maailmaa. Että jos verrataan sitten näihin kansallisvaltioihin, niin kuin vaikka Suomi, niin mehän ollaan näillä sijoilla on oltu hyvin pitkälle ja se koko ajatus on siinä, että on se tietty alue, joka muodostaa sen kansakunnan ja sitä kautta valtion. Että tämä lähtökohta on näin ongelmallinen ja sitten kun tämä tilanne kiristyy, niin se johtaa siihen, että Israelista tulee tosiaan niin kuin hyvin militaristinen valtio, koska se katsoo ja katsoo edelleenkin, että sitä uhataan maalta, mereltä, ilmasta, että tietyllä tavalla aina niin kuin piiput osoittaa kohti Israelia. Ja tämä niin kuin voimakas kohesio ja yhtenäisyyden tunne, mikä siellä on edelleen, niin se selittyy just tällä, että koko ajan niin kuin joudutaan niin kuin olemaan varulla, että koska joku hyökkää, kun tämä asetelma, se ei ole millään tavalla niin kuin rauhoittunut. Miten sitten
tämän valtion perustamisen alkuvuosina tämä militaarisuus alkoi näkymään, että alkoiko Israel voimakkaasti panostaa sitten omaa armeijaa ja millaisia, sitten jos miettii sitä aluetta, niin millaisia ehkä erityispiirteitä sitten alkoi muodostua ja mitä erityisseikkoja on sellaisia, mitä Israel joutui sitten ottaa huomioon just tämän maantieteen ja poliittisen maantieteen takia? Joo, se on, siis sehän on hyvin pieni alue ja siellä on paljon väkeä. Ja nyt tässä siis Israelin perustamisen yhteydessä luotiin tämä armeija ja otettiin niin kuin oppia sieltä, mistä niin kuin nähtiin, että on ollut parhaat ratkaisut ja tehokkaammat ratkaisut. Ja tässä on semmoinen tietynlainen paradoksi, että Israelin esimerkiksi se toisen maailmansodan ajan Saksasta otti oppia. Eli puhuttiin tämmöistä nopeasta liikkeestä ja pyrittiin reagoimaan nopeasti kiiloilla. Ja aina tavallaan, kun alue on pieni, niin luoda se tilanne sen tyyppiseksi, että taistellaan siellä vihollisen maaperällä, ei Israelin maaperällä. Ja tämä vaati sitten voimakasta liikkuvuutta, josta myöhemmin sitten käytetään sitten panssarikiiloja, ilmavoimia ja muuta. Mutta tässä alkuvaiheessa niin se oli pitkälti, Israelin hyvyys oli tietyllä tavalla myös niin kuin naapurien heikkoutta, että jos me ajatellaan Egyptiä ja armeijaa, siellä puhutaan tämmöisestä kilvestä ja miakasta, eli se oli tämmöiset kolonnat etenee ja voidaan niin kuin meilläkin omista sotakokemuksista niin kuin hakea yhdenmukaisuutta siihen, että jos kolonnana hyökätään, niin se on aika helppo siihen iskeä. Ja itse asiassa niin tämä kolonnan sodankäynti, niin, joka on hidasta, jähmeetä, siinä ei hirveästi luovia ratkaisuja käytetä, että jos divisioona tulee näin eteenpäin, niin Israelilla kun oli tämä liikkuvuus ja nopea sodankäynti, yllätys, tehokkuus, liikkeessä mennään, ja nopeat tulokset, tämmöisen niin kuin lamauttava isku. Tietyllä tavalla niin kuin se Saksan blitzkrieg sitten myöhemmässä vaiheessa. Tämä alku on tämmöistä hakemista, mutta nämä periaatteet on näkyvissä koko ajan. Että Israelin niin kuin sotataidossa siinä alkuvaiheessa, niin sen lisäksi, että Saksasta otettiin oppi, otettiin myös niin kuin Briteiltä, eli tämmöiset kuuluisat sotateoriitikot kuin Percy Liddehart, joka puhuu tämmöisestä niin kuin laajenevan virran taktiikasta tai strategiastakin. Mutta siinä niin kuin ajatuksena on se, että jos vesimassa törmää ikään kuin vihollisen muuriin, niin sitten se räjähtää se pato siitä rikki ja sitten mennään niin kuin suoraan sisään. Ja myös toinen tämmöinen brittiteoreetikko kuin Fuller, joka taas lähinnä niin kuin ilmasodan käyntiin, on ollut tämmöinen niin kuin pioneeri ja ajattelee, ja häntäkin sitten hyödynnettiin. Että saatiin tämmöinen, koko ajan pyrittiin siihen, että ollaan, niin kuin, ollaan askel edellä vihollista. Että se kankee hyökkääminen Israelia kohti, niin näillä opeilla, sitten kun kalusto on riittävästi, niin se oli se niin kuin vastakeino, puolustusstrategia. Kyllä. Miten aseteollisuus, niin alkoiko Israel rakentaa omaa aseteollisuutta sitten nopeasti vai oliko heillä jotain keskeisiä kumppanimaita esimerkiksi, millä he sai teknologiaa, mikä oli sitten parempaa verrattuna näihin naapurimaihin? No, Yhdysvallathan on tukenut Israelia hyvin voimakkaasti koko historian ajan ja kyllähän niin kuin länsi on tukenut Israelia, koska tässä alkuvaiheessa, niin jos ajatellaan nyt lähinnä Egyptiä ja näitä arabimaita, niin Neuvostoliitto aseisti niitä. Ja tässä niin kuin tämä kylmän sodan kaksinapainen asetelma näkyy myös sillä alueella hyvin voimakkaasti. Että jos arabimaat saa Neuvostoliitolta tukea ja Israel Yhdysvalloilta, niin ei tämän proxy-vuoron ehkä liian pitkälti viety tulkinta, mutta kuitenkin tietyllä tapaa siellä taustalla sitten myös nämä isot blokit,
törmää yhteen sitten tällä pienellä alueella. Ja Israelissa kyllä nopeasti siis tiedustelupalvelu, tämä Mossad tunnettu, johon liittyy monen maista tarinaa, mutta näitähän nyt ei tietysti kylillä huudella, mikä on niin kuin todellisuus, koska sehän kuuluu tämmöiseen tiedustelupalvelutoimintaan, että levitetään erilaista informaatiota se on valheellista, totuus on siellä jossain, mitä ei haluta niin kuin kertoa tai vastapuolen tietää. Mutta sitten oli tämä aseteollisuus ja itse asiassa tämmöinen Merkava vaunu, panssarivaunu, sehän on, se on 1970-luvulla kehitetty, mutta näiden sotakokemuksien seurauksena niin Israel niin tosiaan niin nimenomaan tämän nopean liikkuvuuden kautta halusi luoda tämmöisen oman tyyppisen panssarivaunun, joka oli äärimmäisen kehittynyt. Että niitä on siellä Jerusalemin lähellä on tämmöinen museoalue, missä niitä on siellä eri malleja rivissä ja siinä esimerkiksi oli tämmöistä uutta teknologiaa se, että siinä on hyvin niin kuin pieni pinta. Se on hyvin kalteva siitä edestä, eli vihollisten sitten singot ja muut ei siihen pure. Ja sitten taas toisaalta, niin, koska miehistöä piti liikuttaa nopeasti, niin oli tarkoitus aina, että näissä vaunossa sitten on mahdollisimman paljon väkeä ja myös siinä kannella, eli sitten ne tavarat ja varusteet tuli siellä takana niin kuin turvassa semmoisissa koreissa. Ja myös niin kuin se ulospääsy sieltä tankista, niin se ei tapahtunut pelkästään niin kuin sieltä torniluukun kautta, vaan siellä oli sitten pohjassa muun muassa luukku, josta sitten päästiin pois. Et nämä on näitä tämmöistä Israelin niin kuin omaa sotateknologiaa, missä tietysti on hyödynnetty oppeja muualta, mutta se on aivan niin kuin omaa tuotantoa ja myös sitten muutakin kalustoa. Onko toi selvästi eronnut näistä Israelin naapurimaista, että jos nyt joku olisi mennyt ikään kuin taivaspaikalle katsomaan sitä sotaa siellä tai sieltä jostain niin kuin yläperspektiivistä, lintuperspektiivistä, niin onko siinä selvästi eroavaisuudet huomattavissa, että miten sitä sotaa käydään niillä vastapuolilla? No siis tämä tilannehan on tasottu, että silloin 1950-luvulla on tietysti Suezin kriisi. Oli yksi semmoinen ikään kuin koekenttä kokeilla, että miten niin kuin strategiat, taktiikat ja kalusto toimii. Se oli muuten sinänsä, siis tämä lähtökohtahan oli se, että Egypti halusi kansallistaa Suezin kanavaa ja sitten länsivallat, Ranska, Britannia siihen reagoi. Ja tämä on niitä harvoja tämmöisiä sotia, kun puhutaan taloudellisista pakotteista, millä on ollut niin kuin oikeasti vaikutusta, eli Yhdysvallathan sitten ärähti Ranskalle ja Britannialle, ja tämä peli sitten lopultakin niin vihellettiin poikki. Mutta tässä yhteydessä niin tämä liikkuvuuden korostaminen niin kuin jatkuu edelleen, ja sitten seuraavakin kohta on sitten 1967 tämä niin sanottu kuuden päivän sota, ja siinähän voidaan sanoa, että Israel todellakin tämä liikkuvuus, nopeus ja luovuus, niin se aiheuttaa tälle niin kuin jäykälle sitten, jos puhutaan niin kuin Egyptistä, verrataan Egyptiin tai sitten Syyrian suuntaan, niin siinä niin tämä nopea tehokkuus, niin se niin kuin näyttää voimansa. Ja tässä yhteydessä sitten vielä, niin jos ajatellaan sitä, että miten tosiaan sitä taistelukenttää, millä tavalla sitä niin kuin käytetään, niin tämä Siinain miehitys ja monet muut alueet, niin siinä nimenomaan Israel pystyy painamaan sen taistelualueen pois itsestään. Et se on ollut aina niin kuin tavoite ja pyrkimys. Ja nyt jos ajatellaan näitä, mitä nyt Hamas on hyökännyt viime aikoina, niin siinähän mentiin Israelin puolelle. Et sehän on tietyllä tavalla niin kuin trauma muodostunut siitä, että nyt ne tulikin meidän puolelle. Sehän on vaan ollut yleensä tämmöistä niin kuin iskemistä kaukaa raketeilla tai terroritekoja tai muuta, mutta tässä selkeästi niin päästiin Israelin pyhälle maaperälle. Näin, voisi kohta vielä käydä tuon kuuden päivän sodan, mutta sitä ennen tuosta Suezin kanavasta, niin eikö sen tämmöinen taloudellinen merkitys ole hyvinkin valtava, siis jos miettii ihan geopoliittisesti?
on. Ja sen, että kuka on. Tavallaan sitä hallitsee. Ja silloinhan itse asiassa Egypti myös näillä aluksilla niin kuin tukki sitä, käytti sitä niin kuin tämmöisenä painostuksen välineenä, että tulee mieleen tästä kauaakaan, kun tosiaan sinne se yksi konttilaiva sitten meni poikittain, että kyllähän se niinku taloudellinen merkitys se tuohon maailmaan aika paljon suurempi vielä kuin nykyään, kaikki niinku merikuljetukset sitä kautta. Mutta siis siellähän oli suomalaisenkin rauhanturvaaja, että mehän oltiin vasta ikään päästy YK-jäseneksi, ja tämähän oli sitä meidän brändin rakentamista myös, että Suomesta tulee suurempi kuin kun niin kuin koko on tämmöinen rauhanturvaajien suurvalta. Jep, että just sen takia, koska sä koko Aasia ja Euroopan, sehän on nopein ollut reitti, siis mennä kyllä. Tätä rahtiliikennettä, niin siitä voi hahmottaa sen merkityksen, että ei tosiaan puhuta mistään pienestä. Mutta tosiaan voisi käydä sen 6 päivän sodan, eli lyhyesti sen tapahtumat ja miten se eteni sotilaallisesti. No siis Israel pystyi torjumaan tänne arabimaiden koalition, ja sitten tietysti voidaan kysyä, että missä on sitten ne menestyksen rajat tai niin poispäin, että sitten tuli nämä mietittyjen alueiden ongelmat, jotka on niin kuin vieläkin vaikuttamassa. Eli kyllähän niin kuin tässä vaiheessa niin voidaan sanoa, että Israel oli niin kuin hyvin kehittynyt sotilaallinen valtio, mutta se mikä sitten tietyllä tavalla haluaa hakea se analogia, nyt kun puhutaan Jom Kippur-sodasta, niin jo siihen sitä kautta, että nykyään, siis kun tämä hyökkäys tapahtui samalla, tämähän on rauhanpäivä, pyhäpäivä Israelissa tämä Jom Kippur, niin nyt kun tämä hyökkäys tapahtui, niin silloin vuonna 1973, kun oli Jom Kippur-sota, niin siis tämä välimaasto siinä 6 päivän sodan ja Jom Kippurin sodan välissä, niin siinähän siis arabimaat otti oppia niistä virheistä, mitä 6 päivän sodan aikana, kaikki heikkoudet, mitkä havaittiin. Ja sitten taas toisaalta Israel turtu tähän omaan ylivoimaisuuteensa. Ja yleensä tämmöisessä tilanteessa ne aina se kehitys pysähtyy tietyllä tavalla. Että sitä niin kun nähtiin, että me ollaan niin kun ylivertainen taistelukentällä, mutta toisaalta sitten ei huomattu sitä, että kyllähän niin kuin muutkin oppii niistä sodista. Ja varsinkin yleensä se, joka on kärsinyt tappion, tämähän oli siis Egyptille niin aivan niin kuin hirvittävä tämä sodan lopputulos. Niin siellä sitten omaksuttiin näitä israelilaisia strategioita ja taktiikoita, imitoitiin niitä ja kehitettiin uutta ja käytettiin sitten vielä, kun puhutaan nykyään hybridivaikuttamisesta, niin 6 päivän sodan jälkeen, niin myös niin kuin diplomatian kentällä annettiin ymmärtää, että me halutaan niin kuin tämmöistä sopusuutta, ja esiinnyttiin YK:ssa ja haluttiin niin kuin antaa israelilaisille ymmärtää, että tämä menee niin kuin diplomatian tietä. Ja sitten yhtäkkiä tulikin tämä yllätys, joka perustui siihen, että israelilaiset joutui tässä niin kuin itse harhautetuksi, koska Egyptissä esimerkiksi niin oltiin opiskeltu hyvin kaikki materiaali, siis kun lähdetään siitä Suetsin yli Siinain puolelle, niin se on hirveän näkyvää, ei sitä pysty niin kuin kokonaan salata, niin tuotiin sitten materiaaleja sinne niin kuin tunneleihin, marssitettiin joukkoja sillä tavalla, että sinne jää aina eteen joku piiloon, ja siellä oli itse asiassa tämmöisiäkin joukkoja, jotka oli niin kuin vähän niin kuin se oli tämmöistä lavastusta, että siellä sitten syötiin appelsiineja ja oltiin ikään kuin laiskoja, ryynättiin vähän siellä edessä. Ja sitten toisella puolella niin kuin suurin piirtein naureskellaan tälle, mutta sitten kun se hyökkäys alkoi, niin sehän siinä Israel yllätettiin. Mikä 6 päivän sodassa oli siis Egyptin motiivi? Siinä oli, motiivi oli nimenomaan se, että Israel nitistetään. Kukistetaan, että tämä oli niin kuin se arabimaatti ja semmoinen niin kuin koalitio, joka halusi niin kuin Israelia kurittaa, mutta se sitten kyllä niin kuin hyvin nopeasti, niin se israelilainen sotataito tässä kyllä osoittaa sen ylivoimaisuutensa. Olisiko se siis onnistuessaan tarkoittanut jopa siis ihan juutalaisen valtion olemassaolon loppuun, siis Israelin valtion,
vaikka se nyt jäi kaukaiseksi utopiaksi, mutta oliko näiden arabimaiden koalitio on siis ihan lopullinen tavoite pyyhkäistä Israel pois maailmankartalta? No, siitähän meillä ei ole varmuutta, mutta Israelin näkökulmasta, niin sehän oli eksistentiaalinen sota selkeästi. Israel taistelee koko ajan olemassaolostaan. Joo, ja sitten Jom Kippur-sodassa, niin siinä sama lopputulos, että Israel lopulta sotilainen voittaja, eikö näin? Että vaikka joo, siinä alkuun... Joo, kyllä. Eikö just alkuun mennyt näin, että heidät vähän yllätettiin? Joo, kyllä. Että se itse asiassa siinä nyt epäonnistui, niin kuin nyt tänä syksynäkin tiedustelu, mutta siinä sitten myös voidaan sanoa, että kyllähän se liikekannallepano aloitettiin juuri ennen sitä hyökkäystä, mutta se myöhästyi hyvin pahasti. Ja sitten taas, jos haetaan näitä pitkiä linjoja, niin tämän Jom Kippurin seurauksen sitten taas Israelissa tehtiin aika niin kuin kova pesän selvitys siitä, että minkä takia oltiin tämmöisestä liikkuvasta sodankäynnistä ikään kuin annettu poliittisten suhdanteiden myötä periksi. Eli Israelin armeija, sen niin kuin se luovuus ja joustavuus katosi, koska poliittiset päättäjät katsoivat, että tämä tilanne kuitenkin on rauhallinen ja alettiin omaksumaan sitten toisenlaisia menettelytapoja, jotka ei sitten kuitenkaan sopinut siihen ajankuvaan, jos ajatellaan, että millä tavalla se Jom Kippur hyökkäys tapahtui ja siinä tosiaan niin kuin yllätettiin. Ja sitten nämä globaalit seuraukset, ne oli siitä hyvin suuret öljykriisi ja muuta. Miten siis öljykriisi vielä, sen voisi itse asiassa, se on aika kiinnostava teema nimittäin, niin miten se liittyy tähän Jom Kippur-sotaan? No siis tässä tulenarassa tilanteessa niin siis OPEC-maat kokoontui ja tällä öljyn hinnalla saatiin pitkälti niin länsi- ja maailman markkinatkin sekaisin, koska siis tuohon aikaan niin öljyn merkitys, jos puhutaan nyt infrastruktuurista ja kaikista kulkuvälineistä ja muusta, niin se oli paljon paljon suurempi kuin nykyään. Että jos verrataan nykytilanteeseen, että jos tämän tyyppisiä menettelyjä käytetään, niin se ei ole likimainkaan yhtä tehokasta kuin siihen aikaan. Että kyllähän täällä Suomessakin niin katuvaloja sammutettiin ja energiaa säästettiin ja niin poispäin. Se liittyy niin kuin näihin vaikeisiin vuosiin. Ja tuossa varmaan se kylmän sodan asetelma, että Israel nähtiin, että oli selvästi se länsipuolta. Kyllä. Sitten haluttiin myös horjuttaa koko länttä. Joo, kyllä näin. Et sittenhän tämä niin kuin Israelin ja Egyptin suhde, tämä rauhansopimus, joka saatiin aikaiseksi Menachem Begin ja Anwar Sadat sitten Egyptin puolella, niin sitten kun se saadaan vuosikymmenen vaihteessa niin solmittua, niin Sadathan sitten joutuu salamurhan uhriksi. Eli tämä niin kuin kertoo siitä, että arabimaissa niin siis jos nyt sitten ajatellaan sitä Israelin olemassaoloa, niin tämmöinen ikään kuin konsensus tässä oli liikaa. Oliko tohon aikaan vielä Israel antanut ikään kuin itse omilla toimillaan syytä näille arabimaille tehdä sitten sotilaallisia hyökkäyksiä? Et sitten tästä myöhemmässä siis lähihistoriasta, kun tuli Oslon rauhanprosessin jälkeen esimerkiksi nämä ABC-vyöhykkeet ja muut, niin sittenhän Israel on tehnyt näitä siirtokuntia, mikä voi tavallaan sen palestinalaisen katsantokannan mukaan olla ikään kuin syy sitten, että minkä takia Israel nähdään tämmöisen aggressiivisen ja muuta. Mutta oliko vielä tohon aikaa Israel itse omilla toimillaan tehnyt jotain tämmöistä ekspansiivista laajentumistoimia? No siis, mikä nyt tulee 1980-luvun alkuun, niin on tietysti Libanonin sota. Ja siihenhän liittyy sitten myös esimerkiksi Hezbollahin perustaminen. Eli käydään taisteluita Libanonin alueella. Ja tässä on huomiota vielä edelleenkin se, että Israelilla ja Syyriallahan ei nykyäänkään rauhan sopimusta vielä. Ja tässä yhteydessä tähän kuuluu nämä intifada, ensimmäinen intifada, tämmöinen kansannousu. Ja tämmöinen tietyllä tavalla niin kuin se niin kuin polarisoi näitä mielipiteitä
ja on hyvin niin kuin nämä ääripäät tulee esiin ja sitten alkaa tämä terroritoiminta kiihtyä. Et nyt jos ajatellaan sitten sitä, että millä tavalla niin kuin terroristeja vastaan taistellaan, niin sehän on hyvin niin kuin hankalaa, koska siellä ne ei minkäänlaisia, sehän perustuu niin kuin kauhuun ja myöskin siihen, että minkälaisia sääntöjä, ikään kuin sodan sääntöjä tai kansainvälisiä sopimuksia ei noudateta. Ja tämä sitten niin kuin ärsyttää huomattavasti sitten, jos ajatellaan niin kuin Israelin johtoa ja tietysti niin kuin johtaa sitten niin kuin väkivaltaisuuksien kierteeseen. Et tässä tietysti niin kuin Israel, jos puhutaan tästä tiedustelupalvelusta ja muista toimista, niin tämä vastaterrorismihan on ollut yksi tärkeä asia, jos puhutaan siitä niin kuin doktriinista, että esimerkiksi Münchenin olympialaiset 1972 näitä israelilaisia urheilijoita kaapattiin tämän mustan syyskuun toimesta ja sitten se päättyi semmoiseen kahakkaan, jossa sitten urheilijat kuoli ja osa näistä terroristeista pääsi pakoon ja heitähän sitten sitkeästi vielä toistakymmentä vuotta myöhemminkin vielä niin kuin jahdattiin ja salamurhattiin. Ja 1920-luvun siinä loppupuolella niin esimerkiksi Yasser Arafatin tämmöinen pääneuvonantaja sitten surmattiin. Ja se nämä perustui sitten tiedustelutoimintaan ja sitten tämmöisiin täsmäiskuihin. Mikä tässä on ollut ajatus, että luoda jonkinnäköistä semmoista pelon ja kauhun tasapainoa, että vastineeksi sitten terrori-iskuja myös toisen suuntaan vai? No kauhun tasapaino ja sitten taas toisaalta, niin kyllähän se koston kierre tämmöisessä tilanteessa, niin onhan se niin kuin mahdoton ajatus, että jos vihollinen on siellä täällä, se on selkeästi nähtävillä, vähän niin kuin Vietnamin sodassa, niin ei siihen, se on niin kuin hankala semmoista vastaan taistella. Ja silloin se perustuu sitten tämän tyyppisiin niin kuin pistemäisiin iskuihin. Ja tuollaisissa tilanteissa varmaan myös siviiliuhrien välttäminen on vaikeampaa kuin ehkä semmoisissa vähän niin kuin perinteisemmässä sodankäynnissä. No tietenkin. Eli nythän Israelin kohdalla niin puhutaan tämmöisestä epäsymmetrisestä sodankäynnistä. Ja siinähän tosiaan niin sissitaktiikkaan taustalla tämä terrorismi ja muuta, sehän perustuu hyvin yksinkertaisiin niin kuin menetelmiin, tienvarsipommeihin ja muihin. Ja se, että kukaan sitten siellä, mistä löytyy sitten ne terroristit sieltä niin kuin ruohonjuurikansan keskuudesta, niin se on, sen erottelu on niin kuin mahdotonta. Että se on nykytilanteessakin niin selkeästi, että jos ajatellaan, että Israel joutuu maahyökkäyksen kautta kaupunkisotaan ja taktiikka on se, että räjäytetään seiniä ja mennään talo talolta asuntoon ja niin poispäin, niin kyllä siinä ikävä kyllä niin kuin sodassa niin rapatessa roiskuu ja silloin kun rapataan kovaa, niin roiskuu vielä enemmän. Että se on kyllä aina sodissa ollut näin. Luulisi, että toi johtaisi siihen, että melkeinpä jokaisella palestinalaisella ja israelilaisella olisi tahto niin kuin saada ratkaisu tuohon konfliktiin, koska semmoinen pelon tunne myös itselle näiden terrori-iskujen kautta on varmaan niin korkeampi kuin monessa muussa paikassa. Mutta sitten taas historia näyttää, että ei ole ainakaan johtanut pysyviin ratkaisuihin. Että. Niin, no, tässä nyt lähinnä tulee mieleen, että siinä pitäisi olla sitten kansainvälisen yhteisön voimaa, joka pakottaa semmoiseen tilanteeseen, että kaksi valtiota muodostetaan ja vedetään ne rajat, mutta se on tietysti se, että jos nyt ajatellaan Hamasin toimintaa ja sitten näiden terroristijärjestöjen toimintaa, niin jos lähtökohta on se, että Israel pitää niin kuin tuhota, niin vaikea sitä on sitten niin kuin neuvotella tämmöisessä tilanteessa. Ja sitten tietysti tämä Israelissa tämä koheesio on voimakas ja siellä niin kuin jos ajatellaan esimerkiksi näitä vankien vaihtoja ja muuta, mitä tässä niin vuosikymmenen varrella on ollut, niin israelit on kyllä niin kuin hyvin, hyvin sensitiivisiä omia kansalaisia kohtaan. Että siellä on sitten muutama israelilainen vaihdettu sitten satoihin
palestiinalaisiin, että se suhde on pitkälti tämä. Ja tietysti sitten, jos ajatellaan niin kuin tämmöistä terrorismisotaa ja sodankäyntiä, niin siinä on se inhapuoli myös, että kyllähän sen siinä myös ei tämä ole mitään semmoista normaalia kansanliiketoimintaa, että kyllähän siinä nyt esimerkiksi tässä tilanteessa niin Hamas, niin eihän se pyrkii siihen päämääräänsä ja silloin siinä myös niin kuin lasketaan, että omiakin menee ja palestinalaisia kuolee paljon ja tietyllä tavalla halutaan sitä jännitettä pitääkin yllä, jotta saadaan ne tavoitteet läpi, pitää sitä pelkoa yllä koko ajan ja siitä maksetaan sitten kovaa hintaa ihmishengillä, jotka on sitten omalta puolelta. Mutta tässä on sitten huomioitava myös sitten se, että eihän näin terroristijärjestö, näin ei edusta niin kuin palestinalaisia missään määrin. Eihän ne ole mitään demokraattisesti valittuja tai muuta, ne on niin kuin taistelujärjestöjä. Mm. Tosin nytten Netanjahun aikaan, tai siis viime vuosinahan myös on ollut havaittavissa sitä myös israelilaisten tämmöistä poliittista jakautumista ehkä enemmän. Ja poikkeuksien paljon myös ollut vastustusta sitten tätä Netanjahu-hallintokohtaa. Mikä sun arvio on Netanjahusta, jos vähän ottaisiin kommenttia, että onko hän, jos vaikka vertaa sitten aikaisempiin Israelin? No hän on Israelin pitkäaikaisin pääministeri 6. kaudella ja voidaan luokitella tämmöiseksi haukaksi. Mutta tässähän nyt on itse asiassa se, että hän on sitten pyrkinyt muuttamaan tätä Israelin oikeusjärjestelmää ja se on aiheuttanut sitten paljon protesteja. Siellähän on ollut israelilaisia mielenosoituksissa siis satoja tuhansia ja se tilanne, se sisäpoliittinen tilanne on hirveän tulenarka myös. Ja Netanjahua nyt tietysti syytetään tästä epäonnistumisesta ja sitten toisaalta katsotaan, että hänellä on ollut kuitenkin, hän on ollut liian niin kuin sillä tavalla toisaalta myös pehmeää, että on jollain tavalla niin kuin Hamasin kanssa yrittänyt pitää tämmöistä status quo-tilannetta, joka nyt räjähti silmille. Että siinähän jos puhutaan tästä niin kuin Israelin asemasta, ja myös niin kuin tästä sodankäynnistä ja muusta, niin se tilannehan on koko ajan tämmöinen matalan intensiteetin sota, jota yritetään jollain tavalla hallita, ettei tule näitä tämmöisiä suuria iskuja. Nyt kävi näin, ja nyt sitten mietitään, että onko se Netanjahun politiikka ollut tässä sitten minkälaista, tarkoituksenmukaista ja epätarkoituksenmukaista, kuinka paljon siinä on ollut hänen omia pyyteitään, ja sitten myös tämä tilanne siinä suhteessa, että pohjoisessa on Hezbollah, joka taas edustaa niin kuin CIA, jonka taustalla on Iran. Etelässä on Hamas, jossa on sitten nämä sunnitaustat. Sitten on Länsiranta erikseen, missä on sitten Abbasin hallinto, joka on vaaleilla valittu. Että tässä joutuu niin kuin aika paljon joka suuntaan katsomaan ja Netanjahulla, jos se hän niin kuin erotti puolustusministerinsä, keotti takaisin ja niin poispäin, niin ei se, niin kuin, se ei kovin hyvää kuvaa anna myöskään sitten Israelin tilanteesta. Ja armeijan kanssa hänellä on myös ollut ristiriitoja. Hmm. Tosin eikö perinteisesti sanota myös, että yksi, mitä voi käydä, että sitten ulkoinen uhka yhdistää kansaa, että nyt kun tämä Hamas hyökkäykset, niin jos Netanjahu osaisi ikään kuin pelata tämän oikein, niin hän saattaisi saada jopa suosiotaan taas vähän laajemmin nousua, vai miten sä näet tämän? No mä näen kyllä Israelin niin sen kohesion niin vahvana siellä, että viime kädessä niin aina se ulkoinen uhka, se eksistentiaalinen uhka, niin se nähdään niin kuin se suurimmaksi, että nämä sisäiset ongelmat väistyy aina. Että vaikkakin siellä olisi se, siellähän se parlamentaarinen elämä on muutenkin aika tämmöistä niin kuin impulsiivista, että me täällä Suomessa on totuttu siihen, että hallitukset istuu pitkään, mutta siellähän ne vaihtuu koko ajan ja se on hyvin tämmöistä suhdanneherkkää, mutta kyllä niin kuin viime kädessä, niin kyllä sit hallitukset vaihtuu ja pääministeri vaihtuu, mutta
niin kuin yhteen hiileen puhalletaan viimeiseen asti. Joo. Miten arvioisit sitten tätä Israelin sotilaallista voimaa tässä tilanteessa, että jos nyt miettii semmoista skenaarioa, että alkaa semmoinen usea rintamasota, just että Hezbollah tulee pohjoisesta ja sitten on Hamas ja mahdollisesti vielä länsirannalta jotain muuta, että onko se Israelin kyvykkyys kuitenkin niin ylivoimainen, että käytännössä tämän tyyppiset ei horjuttaisi sitä? Ei, siis kyllähän Israel on aina pyrkinyt tämmöistä monen rintaman tai kahden rintaman sotaa välttämään, mitä se joutui käymään silloin 60-70-luvun sodissa. Että se nyt riippuu hyvin paljon myös, tästä täytyy niin kuin tämä diplomaattinen kuvio ottaa huomioon, että esimerkiksi tällä hetkellä nythän maahyökkäystä kovasti odotellaan ja muuta, niin kyllähän tässä niin kuin varmasti niin Yhdysvalloilla on suuri merkitys siihen, että jos Blinken kiertää nyt arabimaita ja on Israelissa jo toista kertaa lyhyen ajan sisään, niin kyllä tässä pyritään niin kuin jonkinnäköistä rauhanomaisempaa ratkaisua saamaan, mutta kyllä niin kuin Israelissa on niin kuin totuttu siihen, että rankaisutoimet tämmöisistä tulee, mutta mikä on niin kuin se mittakaava ja mikä on tavoite, kuinka pitkälle mennään, niin se on sitten toinen kysymys, mutta ei Israel, ei sitä voi niin kuin millään tavalla ylivertaisena siinä suhteessa pitää, että vaikka se on alueen voimakkain valtio ja silloin on ydinase, niin kyllähän niin kuin tämmöinen on sotahistoriasta nähtävissä, että nimenomaan tämmöinen niin kuin asymmetrinen sodankäynti, niin sen niin kuin sitä vastaan taistelua on hyvin hankala, niin kuin esimerkiksi Yhdysvalloilla kävi Vietnamissa, ja sitten tässä on myös huomioitava se, että tosiaan nämä pelisäännöt on erilaiset, että tässä pitkäaikaisena kamppailu-urheilijana, jos sanoo, että kun puhutaan kansainvälisistä säännöksistä ja jos ollaan nyrkkeilykehässä ja toiselle sanotaan, että älä lyö vyön alle, että on säännöt. Ja sitten toinen osapuoli vähät välittää ja lyö aina niin kuin vyön alle koko ajan. Niin kyllä sitten tämä, joka sääntöä noudattaa, niin kyllähän siinä niin kuin sitten hermo kiristyy. Ja nyt niin kuin tämä tilanne on niin tulenarkaa, että jos puhutaan niin kuin tunteiden merkityksestä sotaan ja historiaa ylipäätään, niin se on aina tuolla alueella ollut äärimmäisen korkealla ja varsinkin nyt. Miten sitten arvioisit, jos katsoo vielä maa-, ilma- ja merisodankäynti, niin kuin roolit tässä nyt, että painottuuko tämä nyt selvästi maasodankäyntiin vai miten? No tätä tilannetta on pitkälti niin kuin pyritty hallitsemaan, siis Israel on vastannut näihin rakettiiskuihin ja tehnyt näitä rankaisuiskuja. Se on ollut tämmöistä niin kuin ilmapeliä, mutta sotahistoria osoittaa, että lopullista ratkaisua ei niin kuin tällä tavalla saada. Kyllä se vaatii niin kuin maajoukkoja ja maa-alaa. Et itse asiassa silloin, kun ilma-ase kehittyi, niin ensimmäisen maailmansodan jälkeen oli tämmöinen italialainen Duce, joka kaavaili, että ilmasta kätevästi niin kuin sodat voitetaan, ei tarvitse mitään niin kuin turhaa niin kuin veristä sotaa maarintamalla, mutta se on osoittautunut tietysti utopiaksi. Ja nyt tässä tilanteessa niin ei tämmöisillä ilmaiskuilla tätä tilannetta ratkaista. Se pitää yllä sitä niin kuin jännitettä ja sitä tilannetta, mutta jos tässä niin kuin semmoista kestävää rauhaa jotenkin rakennetaan, niin sitä ylipäätänsä sotilaasti saada missään tapauksessa. Se vaatii diplomatiaa ja tosiaan sitä kansainvälistä vahvaa kättä, joka asettaa sitten siellä palikat paikalle. Sitten on tietysti myöskin kybersodankäynti, jossa kuulemaa Israel saattaisi olla jopa maailman toiseksi vahvin Yhdysvaltojen jälkeen. No tietysti kun puhutaan nyt tästä sotataidon kehittymisestä, niin tässä nyt kun on tullut tämän mukaan nämä hybridioperaatiot ja kyberit ja muut, niin kyllähän ajatellaan esimerkiksi tätä Pegasus-virusohjelmaa, joka on niin kuin Israelista lähtöisin, niin kyllähän tämä niin kuin enää ei käydä tosiaan maa-ilma-meriakselilla, vaan sitä sotaa käydään sitten myös muilla alustoilla. Ja sillä on, niin kuin Ukrainankin kohdalla on nähty, niin sillä on hyvin suuria vaikutuksia ainakin mielialoihin. Ja myös niin kuin sitä kautta pystytään mielialat vaikuttaa hyvin paljon siihen, että sillä on strategistakin merkitystä. Jos ajatellaan taas verrattuna Yhdysvallat Vietnamissa,
kun ne mielialat kääntyy niin kuin suurvaltaa vastaan, niin sillähän oli hyvin paljon niin kuin vaikutusta siihen lopputulokseen. Et tässä tietysti nyt jollain tavalla tuntuu, että nämä tunteet on pinnassa, nyt kun haetaan niin kuin Israelin ja tämän Hamasin hyökkäyksen, haetaan näitä vastapuolia, niin tuntuu vähän siltä, että kaikilla on niin kuin mielipide, joka sanotaan heti ottamatta selvää asioista. Ja se on tietysti aina hankala tilanne, koska nyt tietysti historian tutkijana tieto on valtaa ja siinä suhteessa niin sitä painottaa. Mutta jos impulsiivisesti lähdetään sitten tämmöisellä mututuntumalla ja hirveällä niin kuin paatoksilla ottamaan kantaa, niin siitä ei mikään hyvä seuraa. Sitten mitä Hamasin sotateknologiaan tulee, niin ainakin Alpo Rusi piti lähes varmana, että nämä ohjukset, mitä he käytti, niin on saatu jostain muualta, todennäköisesti ehkä Iranista. Niin, mutta miten Israelin vastustajien sotateknologia, eli käytännössä nyt Hamasin, niin onko he millään tasolla, onko he mitään omaa tuotantoa, vai onko he täysin riippuvaisia sitten esimerkiksi Iranin? No, nämähän on itse asiassa aika alkeellisia, nämä heidän käyttämänsä raketit. Mutta itse asiassa tämän niin kuin iskun tai hyökkäyksen mittakaavahan on paljon suurempi, mitä nyt, jos ajatellaan kuolonuhreja ja näitä kohteita, koska suurin osahan, siis valtavalta osa jäi tähän niin sanottuun Israelin tämmöiseen rautakehikkoon tai rautahäkkiin, siis tähän tämmöiseen puolustukseen, ja ne ei päässyt maaliinsa ollenkaan, mutta tässä on sitten tietysti myös huomioitava se, että eihän näiden niin kuin Israelin vastaisten terroristijärjestöjenkään, niin kuin, ei he ole mikään niin kuin yhtenäinen rintama niin kuin Israelia vastaan, että siellä on omat pyyteet. Ja tässä nyt tietysti se pelko Hamas ja Hizbollahin yhteistyöstä on suuri, mutta Iran, jonka nimenomaan siis tavallaan se kärki siellä on Hizbollah, niin he ovat tosiaan siiamuslimia. Ja sitten täällä Hamas, joka on huomattavan paljon pienempi tekijä voimavaraltaan, on sunnimuslimeja, ja varmasti siellä on niin kuin ulkoista apua ollut, jotta tämmöinen niin kuin hyökkäys on saatu aikaiseksi, mutta se on sitten spekulointia, mistä ja kuinka paljon, ja kuinka paljon niin kuin materiaalista, kuinka paljon sitten tietotaidollista. Niin poispäin. Joo, tuolla on tosiaan paljon noita, kun haastin tämä Juha Saarista, joka on jihadismia tutkinut, niin hänkin just nosti sen esiin, että näillä äärisunniliikkeillä, esimerkiksi Isiksellä taas niin kuin tämä kaikista pyhin tavoite on tuhota nimenomaan Iran taas, koska Iran on sitten tämä siia-valtio. Eli siellä tosiaan ei ole näin, että on kaksi osapuolta, vaan siellä on useita. Sitten viimeinen, kun nyt puhutaan sotahistoriasta, niin on pakko nostaa myös nämä ydinaseet esiin, että eikö tilanne nyt edelleenkin ole se, että Israelia pidetään ydinasevaltiona, mutta he ei ole itse sitä myöntänyt julkisesti? Joo, kyllä näin. Mutta se on kaikkien tiedossa. Niin, mutta siis tämä kysymys herää tästä, että koska ydinaseella vaatilat on ne kaksi vaikutusta, se käyttövaikutus, mutta sitten se tavallaan merkittävämpikin on se pelotevaikutus. Ja oikeastaan, että mikä, onko sillä jotain järkeviä syitä, että miksi Israel ei halua sitä itse sitten ikään kuin myöntää? Koska mä mietin tämän pelotevaikutuksen näkökulmasta. Niin eikös, jos sulla on ydinase, niin eikö se nimenomaan kannata silloin sanoa, niin silloin sä saat sen maksimaalisen pelotevaikutuksen myös? No tässä kohdin, niin sillä ei ole merkitystä, kun kaikki tietää, se pelotusvaikutus tulee sitä kautta jo. Ja tämmöinen salamyhkäisyys, niin sehän tietyllä tavalla myös sitä pelkokerronta lisää. Että tässä nyt, tämän Lähi-idän alueellahan nyt nimenomaan Iranin, tämä ydinaseohjelma ja muuta, niin sehän on tätä tasapainoa horjuttamassa. Ja jos puhutaan nyt esimerkiksi Israelin tiedustelupalvelun toiminnasta, niin siellä on nimenomaan ollut näitä kohteita, kun on tehty näitä salamurhaoperaatioita, jotka on liittynyt sellaisiin henkilöihin, jotka on ollut mukana Iranin ydinaseohjelmassa. Onko tämä ydinase yksi syy, miksi Israel ja Iran on nimenomaan päävihollisia myös tuolla Lähi-idässä? No, se on siinä voimakas tekijä kyllä, mutta edelleenkin niin en, vähän niin kuin Ukrainankin kohdalla, niin siis se pelote on pelote, mutta käytännössä se, sen, jos sitä aletaan käyttää,
niin se on niin kuin totaalinen sitten kyllä omaan miinaan astuminen, koska Ukrainan kohdalla siitä ei ole käytännössä mitään hyötyä sillä taistelualalla, eikä sillä ole kyllä Lähi-idässäkään. Siinä, jos ajatellaan, minkälaista sodankäynti siellä on, ei ydinpommilla terroristijärjestöjä tuhota. Voiko sanoa, että itse asiassa ydinaseet, onko siitä hyötyä Israelille? Kyllä sillä on. Kyllä, se on vahva, voimakas. Sillä on niin kuin kaikki tietää, että se on hyvin sotilaallisesti raskaan kaliberin valtio pienestä koosta huolimatta. Ja se myös osoittaa sitten sen innovatiivisuuden ja sen, että pelataan niin kuin kovilla panoksilla ja pystytään rakentamaan ydinase. Sehän on myös niin kuin yksi semmoinen niin kuin merkittävä tekijä, että valtio osoittaa voimansa sillä, että sillä on mahdollisuus se rakentaa ja se on tehnyt sen. Niin, että ikään kuin jopa tämmöisessä, sitten kun me nähdään maailmanpolitiikan kentällä, että tämä Olli Ruohomäki taisi käyttää tämmöistä, että Israel ikään kuin käyttäytyy kuin suurvalta, vaikka on pieni kokonaan. Niin. No sillä ei oikeastaan mitään muuta mahdollisuutta tässä tilanteessa, koska se katsoo, että se on joka puolella saarettu. Silloin on niin kuin järkevämpää sitten. Ja sitten suurena vielä suurempaa kuona. Siis sotilaallisesti Israel on vahva valtio joka tapauksessa, mutta se, että aina kaikki, mikä siihen tulee lisää, niin on plussaa. Haetaan sitä pelkovaikutusta. Mutta tässä on ongelma se, että nyt jos me nyt ajatellaan sitten tätä terroristitoimintaa ja vastaavaa, niin se, että vaikka kuinka pullistelee, niin silloin ei näitä iskuja pysty koskaan niin kuin täysin eliminoimaan millään voimalla. Aina sieltä joku pääsee läpi, että on sitten kuinka militaristinen ja vahva tahansa. Kyllä. Musta tuntuu, että nyt alkaa olla aika hyvä paketti Israelin sotahistoriasta, joten kiitos Lasse Laaksonen. Kiitos kutsusta.